Hello! Tänään meillä on ensimmäinen Heikka. We have our comedian Kivireikki. Short play today with comedian Kivireikki. Interesting. Well, let's have some fun today. Hello taas. Muistat, että minä sanoin, että meillä on tänään Heikka. Onneksi minä en sano, että meillä on Reika. Kuitenkin, tietysti meillä on keikka. No niin. Ehkä nyt meni hyvin. Moikka! Minä etsin minun pankkikortti, koska minä kuulin, että jos pankkikortti on paksu, tarkoittaa, että siellä on paljon rahaa sisällä. Ja jos ei ole paksu, sitten ei ole rahaa. Valitettavasti. Meillä ei ole